Joo, tässä ollaan lenkillä ja kireä pakkanen ja yritin tuossa GoPro 11 kuvata video. Vähän aikaa pysty kuvaa, mutta sitten se akku nyt kähtiin tuli teksti, että akku ei kestä tässä pakkasessa. Joo, vaikka siinä pitäisi olla Enduro-akku, joka kestää tätä pakkasta, niin täällä on rapiat 19, melkein, no sanotaan 20-19 pakkasta, 19-20 pakkasta, niin ei GoPron akku sitten näitä julmettua pakkasta kestä, kun täällä on, niin kuin, on kunnon pakkaset, niin ei oikein kestä. Ja sit se niias se. Yritin kuvata uudestaan, niin tuli teksti, että ei akku kestä näitä pakkasia. On se kyllä jännä. No ei sitten kuvata siinä mitään. Sitten leidetään sitä tämmönen lyhyt video tällä äkkiä tällä iPhoneilla, jos tässä akku kestää. Ettei sen ihan niiaa tää akku tässä pakkasella. Joo, tällä kertaa. Kameroista akut niiaa. Näin pakkasella.